Kiitos. Me ollaan jo melkein 150 vuotta vanha yhdistys ja meidän tehtävänä on tosiaankin auttaa suomalaisia pk-yrityksiä nimenomaan muotoilun avulla vahvistamaan heidän kilpailukykyä ja erityisesti nyt tässä vihreän siirtymän aikana tai koittaessa, niin me ollaan keskitytty, meidän pääteema on ollut nimenomaan sen edistäminen muotoilua ja luovuutta hyödyntäen. Me ollaan tosiaankin yhdistys. Meidän jäseneksi saa liittyä. Tervetuloa mukaan, jos koette, että meidän agenda kiinnostaa myös teitä. Ja yksi meidän toimenpiteistä, mitä me konkreettisesti nyt tehdään edistääksemme tätä yritysten vihreää siirtymää, on tosiaankin tämä tulevaisuuskestävän liiketoiminnan valmennusohjelma. Ja kun me puhutaan tulevaisuuskestävästä, niin me viitataan juurikin kiertotalouteen ja kestävään kasvuun sitä kautta. Ja tämä on tosiaankin PK-yrityksille suunnattu valmennusohjelma, ja me ollaan nyt jo aika loppuvaiheessa, että meillä on ollut tässä 5 teemaa, ja tämä teema on nyt jo meillä sitten viimeinen marraskuussa loppu. Mutta hyvin ehditte vielä mukaan, jos tämä on nyt eka kerta, kun tuutte meidän valmennukseen mukaan. Ja me toteutetaan tämä työ- ja elinkeinoministeriön tuella, ja siitä syystä tämä on ilmainen kaikille teille osallistujille. Mutta hei, pidemmittä puheitta, mä lopetan nyt jakamisen ja päästän ääneen meidän päivän asiantuntijat, eli Eeva Taimisto ja Erik Bäckman-Miltonilta. Olkaa hyvä. Kiitos paljon. Tarkistan vielä, että näkyy aineisto. Mahtava juttu. Kyllä. Ei hyvin. Hieno juttu. Kiitos Saijalle. Lähdetään liikkeelle. Meillä on tänään teemana tulevaisuuskestävä vastuullisuusviestintä. Ja siihen ehkä lyhyenä taustatuksena, että vastuullisuusviestinnän ja markkinoinnin maailma on valtavan murroksen äärellä tällä hetkellä. Paljon tapahtuu ja tulee tapahtumaan parina seuraavana vuonna. Ja tänään olisi tarkoitus avata tätä muutosta teille. Ehkä lyhyesti alkuun siitä, että keitä me olemme. Mun nimi on Eeva Taimisto, mä vastaan meillä Miltonilla vastuullisuus- ja vastuullisuusviestinnän neuvonantopalveluista. Mun oma tausta on vastuullisuusviestinnän ja raportoinnin puolella. Ennen Miltonille tuloa työskentelin melkein 15 vuotta yrityspuolella vastuullisuusviestinnän parissa. Erityisalani ovat kiperät kysymykset ja vaikeat tilanteet, jotka liittyy vastuullisuusviestintään. Ja kollegani Erik on mukana täällä tänään. Joo, mun tonttia on johtamisen ja viestinnän valmennus ja neuvonanto, erityisesti yritysten strategiaan liittyvä fasilitointi, viestien kiteyttäminen ja sitten johtaminen vuorovaikutuksen ja viestinnän avulla. Eli taidot sen substanssin taustalla, mitä Eeva tarjoaa. Juuri näin. Ja me ajateltiin aloittaa sillä, että mitä tästä webinaarista nyt sitten olisi tarkoitus jäädä käteen tunnin päästä, kun jatkatte päivää eteenpäin, niin mitä pitäisi olla tarttunut mukaan. Ja oikeastaan toivottaisiin ensimmäisenä teiltä, että kun te luette tämän listan 1-6, niin kirjoittaisitte chattiin, että mikä näistä kiinnostaa teitä eniten, mikä kuulostaa tärkeimmältä sisällöltä oman työn, oman organisaation kannalta. Kiitos, jos teette sen heti alkuun, niin me saadaan vähän kuvaa teidän odotuksista. Mutta tarkoitus tosiaan on puhua tästä vastuullisuusviestinnän suuresta murroksesta, joka meillä on tuloillaan ja erityisesti antaa kattava, mutta semmoinen pikainen kuva tulevasta sääntelystä. Ei mennä mihinkään direktiiviviidakon syvimpiin poukamiin tänään vielä. Puhutaan lyhyesti väripesusta ja siitä, että miten se liittyy tähän murrokseen. Ja muutamasta käytännön työkalusta, jonka mikä tahansa organisaatio voi ottaa käyttöönsä vaikka heti liittyen tulevaisuuskestävän vastuullisuusviestinnän tekoon. Mulla on muutama tutkimustieto suomalaisten kuluttajien asenteista liittyen vastuullisuusviestintään ja markkinointiin. Ja sitten me lopetetaan muutamalla tällaisella mahdollisella polulla, joka erilaisilla organisaatioilla saattaa olla edessään. Ja siitä sitten jatketaan työpajassa 2 viikon kuluttua. Mä voin
Mä voin Eeva jo tähän väliin raportoida, että täällä käytännön työkalut saa ehkä tämän suurimman kannatuksen, mutta kyllä täällä halutaan kattavaa kuvaa tästä sääntelystä ja ymmärrystä väripesusta. Ja käytännön työkaluistahan juuri tuo 2 viikon kuluttua pidettävä työpaja on sitten kuin nenäpäähän. Kyllä, siellä jatkamme käytännön työkalujen työstöä eteenpäin. Mutta tarkoitus tosiaan on, että tämä on intro. Tänään ehkä me puhumme vähän enemmän kuin te, mutta sitten 2 viikon päästä mahdollisesti toisinpäin. Hyvä. Siinä tapauksessa ehdotan, että startataan. Miksi me puhutaan tänään vastuullisuusviestinnän suuresta murroksesta ja mistä tässä kaikessa nyt siis on kyse? Taustana halusin jakaa tutkimustiedon. Euroopan komissio teetti vuonna 2021 tutkimuksen, erittäin laajan tutkimuksen, jossa tutkittiin eurooppalaisten yritysten kuluttajille kohdentamaa viestintää ja markkinointia, esimerkiksi nettisivuilla ja muissa markkinointimateriaaleissa. Ja siinä kammattiin läpi niin kuin laaja skaala eurooppalaisia yrityksiä ympäri Eurooppaa eri jäsenmaissa, miten ne viestivät kuluttajille. Ja tämän tutkimuksen ja erittäin niin kuin tiukan tarkastelun lopputuloksena todettiin, että 42% näistä väittämistä, joissa puhutaan niin kuin yrityksen ekologisuudesta, vihreydestä, vastuullisuudesta, on suoraan sanottuna viherpesua. Ja vielä korkeampi luku, 53% kaikista löydetyistä väittämistä oli epämääräisiä, potentiaalisesti harhaanjohtavia, eli mahdollisesti myös viherpesua. Eli toisin sanoen, niin kuin eurooppalaisena kuluttajana, jos nyt menee jonkun yrityksen kuluttajatuotteen esimerkiksi nettisivuille, katsoo mitä siellä sanotaan ympäristöasioista, vastuullisuudesta, niin on niin kuin 50-50 mahdollisuus, että se mitä sieltä lukee on viherpesua, eli suomeksi sanottuna vähän niin kuin potaskaa. Ja tämä on massiivinen ongelma. Tämä on ongelma kuluttajien luottamukselle yrityksiin, kuluttajien luottamukselle yhteiskuntaa kohtaan, mutta myös koko Euroopan vihreälle siirtymälle, koska miten me motivoidaan yrityksiä investoimaan esimerkiksi puhtaampaan energiaan tai muuten vastuulliseen tuotantoon, jos niin kuin lähtökohtaisesti yritykset saa käyttää vähän samantyyppistä argumentaatiota riippumatta siitä, mitä he oikeasti ovat tehneet ja löytyykö sille faktapohjaa tai evidenssiä sille väittämälle. Meillä toki on Suomessa ja muissakin EU-jäsenmaissa lainsäädäntöä liittyen harhaanjohtavaan markkinointiin, se on ihan selvä, mutta tämmöistä spesifiä sääntelyä siitä, että minkälaisia vihreitä väittämiä milläkin perusteella saa käyttää, niin meillä ei ole aiemmin ollut. Nyt sitä on tuloillaan. Ja tavallaan tätä niin kuin massiivista ongelmaa taklatakseen EU on ryhtynyt toimenpiteisiin, ja tämä liittyy nyt siihen regulaatiokehykseen, josta kohta puhutaan. Meille on tulossa paljon uutta sääntelyä liittyen vastuullisuusviestintään ja markkinointiin. Tähän kokonaisuuteen liittyy omalta osaltaan eurooppalainen kestävyysraportointidirektiivi CSRD. Me ei siitä nyt tänään sen enempää puhuta. Se on vähän niin kuin oma kokonaisuutensa ja se koskee meillä Suomessa vain tietyn kokoisia yrityksiä, ei kaikkein pienimpiä. Mutta aikaisemmin yritykset on voinut julkaista aika vapaamuotoisia vastuullisuusraportteja. On ollut tiettyjä vastuullisuusraportoinnin viitekehyksiä, joita on voinut noudatella, mutta yrityksillä on ollut tosi paljon vapautta valita, että miten he esimerkiksi vastuullisuusraporteissaan esittävät asiat, mistä siellä puhutaan, millä tavalla se data on kerätty, miten asiat esitetään. Siellä on ollut paljon tarinankerrontaa ja valokuvia ja kaikenlaista visuaalista tällaista niin kuin storytelling-sisältöä niiden faktojen ohessa. Ja nyt tähän on tulossa sääntelyä. Ja niin kuin tästä eteenpäin, kun suurimmat yritykset astuvat tämän kestävyysraportointidirektiivin pariin, niin yritysten tulisi raportoida vastuullisuustietonsa hyvin samankaltaisesti, samoilla periaatteilla, hyvin standardisoidusti. Siitä tulee samalla tavalla tällaista auditoitavaa ja vertailukelpoista sisältöä kuin talousraportoinnin sisältö. Se on se ajatus. Mutta sitten mitä tulee niin kuin tähän ihan viestintään ja markkinointiin, niin
Meillä on kaksi direktiiviä, joista toinen on jo kaikkien relevanttien EU-instituutioiden hyväksymä ja toinen on vielä poliittisessa prosessissa ja hieman epävarma. Ja nämä usein menee keskenään sekaisin, koska molemmissa puhutaan vihreistä väittämistä eli green claimsista, mutta se direktiivi, joka on jo EU-instanssien hyväksymä ja josta on tulossa laki myös meillä Suomessa 2 vuoden kuluttua, on vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivi. Mä oon pahoillani, tämä on kamalan pitkä nimi, mutta sen kanssa joudumme elämään. Ja sitten on toinen direktiivi, vielä yksityiskohtaisempi nimeltään Green Claims-direktiivi, jota ehdittiin valmistella aika pitkälle komission toimesta, ja parlamenttikin sitä jo vähän ehti käsitellä, mutta siitä ei ole vielä poliittista päätöstä. Katsotaan, tarttuuko parlamentti siihen ensi vuoden alussa vai ei, mutta sieltä on sitten potentiaalisesti tulossa lisää sääntelyä siitä, että miten tällaisia ympäristöväittämiä, vastuullisuusväittämiä saa viestinnässä ja markkinoinnissa käyttää. Mutta tänään keskitytään vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiiviin, koska se on se, jonka sisältö me jo tiedetään, jotakuinkin. Sen lisäksi meillä on erittäin aktiivinen kuluttaja-asiamies Suomessa samoin kuin Ruotsissa. Ja kuluttaja-asiamies on vetänyt jo aika tiukkaa linjaa tiettyjen vihreiden väittämien käytön suhteen Suomessa, erityisesti markkinointiviestinnässä, niin katsotaan sitäkin kohta. Mutta tosiaan tämä vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivi on EU:sta tullut direktiivipaketti. Se tällä hetkellä valmistellaan ja Suomessa lainsäädäntöön, ja siitä on tosiaan tulossa laki 2 vuoden kuluttua Suomessakin meillä. Ymmärtääkseni eduskunta ei ole tätä vielä ottanut käsittelyyn, vaan se on vielä oikeusministeriössä valmistelussa tällä hetkellä. Ja nyt niin kuin tietysti on tärkeää, että yritykset, jotka tekevät kuluttajaviestintää, markkinointia, myös B2B-yritykset, tämä on myös heille tärkeä asia, koska usein nämä viestit matkaa alaspäin siellä arvoketjussa kohti kuluttajaa. Plus, että jos meillä on tulossa yhteiset pelisäännöt vastuullisuusviestinnälle ja markkinoinnille, niin kyllähän ne koskevat B2B-yrityksiä siinä mielessä myös, että B2B-ostajakin on kuluttaja ja näkee sen muutoksen ympärillään. Mutta juridisestihan tämä tulee siis koskemaan B2C-yrityksiä. Ja meillä on aika hyvä kuva siitä, mitä tämä direktiivi tulee sisältämään, ja ajattelisin, että kaikkien kuluttajaviestintää ja markkinointia tekevien yritysten kannattaa nyt jo tietää about, mitä on tulossa. Etenkin jos on tulossa lanseerauksia, tehdään vaikka jotain pakkausprinttejä tai jotain sen tyyppistä. Usein viestinnällä ja markkinoinnilla on parinkin vuoden elinkaari. Eli nyt ei kannata lähteä tekemään sellaista, josta me tiedetään, että se tulee olemaan lainvastaista. Tämä vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivipaketti on aika laaja, ja en nyt halua tässä tylsistyttää teitä liioilla detaljeilla, mutta mä oon koonnut tähän kiteytetysti ydinkohdat siitä direktiivistä. Toivottavasti tästä on hyötyä. Se voi käydä toki lukemassa kokonaisuudessaan. Ja nythän kun tätä ei ole vielä Suomessa toimeenpantu lainsäädännöksi, niin me ei tiedetä ihan tarkkaan, että miltä sitten se lain sana tulee Suomessa näyttämään, mutta tästä saa niin kuin aika hyvän yleiskuvan. Ehkä se ydinjuttu on, että tällaiset yleisluontoiset epämääräiset väittämät tullaan kieltämään ilman vahvaa perustelua. Siinä direktiivissä mainitaan myös sana vastuullinen, sustainable. Siinä mainitaan myös vihreä, ekologinen, ympäristöystävällinen, ilmastoystävällinen, ekotuote, tämän tyyppiset sanat. Mutta tämä sanalista ei ole mitenkään kiveen hakattu, vaan siinä direktiivissä annetaan nämä niin kuin esimerkkeinä vihreistä väittämistä ja todetaan, että tämä ei ole mikään kaiken kattava lista. Ja se, että minkälainen tämmöisen vahvan perustelun nyt sitten tulisi konkreettisesti olla, niin me ei vielä tiedetä ihan tarkkaan ilman lain sanaa, mutta voidaan olettaa, että se tulisi olemaan vaikka elinkaarilaskelma tai joku muu kolmannen osapuolen varmentama ympäristölaskelma, joka sitten voitaisiin antaa niinku todistusaineistoksi näiden väittämien taustalle. Ympäristömerkeille tulee uusia ehtoja, erityisesti tämmöiset niinku brändien ja yritysten omat ympäristömerkit, vähän niin kuin itse keksimät ja itse auditoimat ympäristömerkit tulee nyt niinku tarkastelun alle minimissään. Ja sitten näistä kaikista ympäristöväittämistä niin kun halutaan tehdä tarkempia
Ja toivotaan, että yritykset kommunikoi tiukasti, että mitä osaa esimerkiksi tuotteen tai palvelun arvoketjussa tämä väittämä koskettaa. Esimerkkinä mä olin itse hiljattain hotellissa yötä työmatkalla ja kun kirjauduin hotelliin, niin siinä respassa oli sellainen kyltti, jossa luki, että olemme vihreä hotelli. Ja mä rupesin miettimään, että vihreää, koskeeko sitä siivousta, aamiaista, niin kuin ruokapalveluita, kiinteistön lämmitystä, sähköä, mitä. Eli tavallaan pitäisi pystyä olemaan eksakti siinä, että kun esitämme tällaisen väittämän, niin mitä asiaa siinä arvoketjussa tämä väittämä koskee. Sitten myös tämmöiset tulevaa ympäristönsuojelullista tasoa koskevat väitteet tullaan kieltämään. Tästä kysyin hiljattain juristikollegalta vähän niin kuin lisäymmärrystä, että mitä tämä tarkoittaa. Ja hän totesi, niin kuin, että jos me ajatellaan EU:ssa yrityksiä, about joka toinen aikoo olla hiilineutraali vuoteen 2030 mennessä tai täysin päästötön vuoteen 2050 mennessä, niin tämän tyyppiset niin kuin lasautukset tulevaisuudesta tullaan kieltämään, jos tukena ei ole niin kuin julkisesti saatavilla olevia sitoumuksia ja tavoitteita, esimerkiksi välitavoitteita tai muuten niin kuin selitystä sille, että miten näihin tavoitteisiin tullaan konkreettisesti pääsemään. Eli ei voi vaan niin kuin huiskaista 10 vuosien päähän jonkun tavoitteen ja sitten jättää sen tulevien sukupolvien huoleksi, että miten niihin päästään, vaan pitää pystyä välitavoitteiden ja toimenpiteiden kautta avaamaan, että mikä se strategia näihin tavoitteisiin pääsemiseksi on. Nythän meillä on jo kansainvälisiä yrityksiä, jotka joutuvat tarkistamaan omia tavoitteitaan, muun muassa kansainväliset kolajuomayhtiöt on tästä hyvä esimerkki. Eli aika paljon on menneisyydessäkin tehty kunnianhimoisia tavoitteita, vähän niin kuin kommunikoimatta niitä välietappeja, ja nyt niitä sitten joudutaan korjailemaan. Lisäksi tämä direktiivi tulee kieltämään päästökompensaation väittämät, tämmöiset niin kuin hiilineutraalisuusväittämät, jos ne perustuu kasvihuonekaasujen kompensointiin arvoketjun ulkopuolella. Eli esimerkiksi jos vaikkapa Suomessa toimiva palvelualan yritys kompensoi päästöjään metsitysprojekteilla Afrikassa, niin silloin ajatellaan, että se on arvoketjun ulkopuolella tapahtuvaa toimintaa. Erityisellä mielenkiinnolla odotan, miten Suomessa lainsäätäjä tulee tämän muotoilemaan, koska meillä kyllä tosi monet yritykset tällä hetkellä kompensoi päästöjään ja tyypillisesti siellä arvoketjun ulkopuolella, ei esimerkiksi metsittämällä itse Suomessa tai ennallistamalla soita jossain oman toiminnan ympärillä, vaan tyypillisesti se tapahtuu näiden kompensaatiomekanismien kautta jossain muualla. No sitten vielä mielenkiintoista voi olla teille sekin, että tämä tuleva direktiivi kieltää myös sellaisten etujen mainostamisen, joilla ei ole merkitystä tai jotka ei johdu tuotteen tai yrityksen ominaisuudesta. Tästäkin konsultoin juristikollegaa hiljattain, että voitko antaa vähän niin kuin esimerkin, että mitä tämä tarkoittaa. Niin siinä keskusteluun tuli esimerkiksi kosmetiikan ja elintarvikemarkkinoinnin yhteydessä tyypillisesti käytettävät tämmöiset ton väittämät, eli kemikaaliton, gluteeniton, fluorokemikaaliton, myrkytön, tämmöiset listat. Ja on ihan ok käyttää tämän tyyppisiä listauksia markkinoinnissa, jos esimerkiksi nämä kemikaalit tai muut ainesosat ovat tyypillisiä siinä tuotekategoriassa. Mutta sitten jos meillä on koiranruokabrändi, joka sanoo olevansa fluorokemikaaliton, niin silloin se on ihan turhaa kemikaalien listaamista, koska se kemikaali ei varmastikaan ole tyypillinen siinä tuotekategoriassa. Eli tämän tyyppistä niin kuin, epärelevanttien hyötyjen listaamista tämä tulee myös sääntelemään. Ja sen lisäksi tulee lisääntynyt tiedonantovelvoite tuotteen virhevastuusta, takuusta ja korjattavuudesta, eli siitä, että kuinka kauan tuotteen elinkaaren voi olettaa kestävän ja missä sen voi korjata ja voiko sen korjata. Erik. Eeva, tässä aika moni nosti just tämän sääntelyasian yhdeksi kiinnostuksen aiheeksi. Meillä on kaksi aika relevanttia kysymystä, niin ne voisi ehkä ottaa lyhyesti nyt. Tuolla Jukka-Pekka Hares kysyy, että kuinka paljon nämä direktiivit muuttuu kansallisessa lainsäädännössä, eli kuinka kirjava käytäntö saattaa tulla? Joo,
Kyllähän se on niin, että se kansallinen implementaatio tapahtuu siinä Suomen lainsäädännössä eduskunnan käsittelyssä, mutta se tehtävähän on viedä kansalliseen lainsäädäntöön tämä direktiivi. Eli kyllähän niin kuin tämän direktiivin ydinasiat säilyy sellaisenaan. Et jos nyt ajatellaan vaikka tätä, että kielletään näitä yleisluontoisia epämääräisiä väittämiä, niin kyllä niin kuin se henki siellä tulee ihan varmasti olemaan. Mä en ehkä pysty ottamaan kantaa siihen ihan niin kuin tosi yksityiskohtaisella ja lakiteknisellä tasolla, mutta se, miten mä olen itse just niin kuin juristikollegoiden toimesta kuullut tästä puhuttavan, niin se, missä sitä variaatiota varmaan tulee olemaan eniten, on esimerkiksi tämä todistusaineistotaakka. Että mitä se konkreettisesti tarkoittaa? Tuleeko siihen esimerkiksi jotain julkista tukea? Että esimerkiksi pienemmät yritykset voi saada elinkaarilaskelmien tai ympäristölaskelmien toteuttamiseen tukea. Tämän tyyppiset kysymykset tulee sitten kansallisesti päätettäväksi. Erik. Ja Sanni Kouhi esittääkin hyvän jatkokysymyksen, kun toi vahva perustelu on mainittu. Missä se tulee antaa? Jos on mainos tai somepostaus, niin onko se oltava siinä samassa Joo. leipätekstissä vai onko oltava linkki Joo, riittävästi? tähänkin odotamme mielenkiinnolla lainsäätäjän kannanottoa, mutta silloin kun tuolla parlamentissa keskusteltiin tästä Green Claims-direktiivistä, siellä muuten itse asiassa siinä komissio antaa esimerkkinä linkin tai QR-koodin tällaisesta mekanismista, jonka kautta tämän evidenssi voi esittää. Mutta silloin kun parlamentissa tästä keskusteltiin, niin meidän Brysselin toimiston kollega seurasi tätä keskustelua läheltä ja kertoi tämmöisestä hauskasta, no en tiedä onko tämä hauska, keskustelusta parlamentissa, jossa romanialainen meppi oli ollut sitä mieltä, että romanialaiset mummot eivät osaa käyttää QR-koodia, että kyllä se pitää se teksti olla siinä välittömästi. Mä en tiedä, osaako romanialaiset papat sitten käyttää QR-koodia sen paremmin, mutta kyllä luultavasti tämmöiset niin kuin QR-koodi- ja linkkityyppiset mekanismit tulee kuitenkin olemaan se tapa. Kiitos. Kiitos Jukka-Pekka. Kiitos Sanni. Hyvä. No sitten puhuttiin kuluttaja-asiamiehestä ja siitä, kuinka meillä on aktiivinen kuluttaja-asiamies Suomessa, joka on jo vetänyt aika tiukkaakin linjaa markkinoinnin suhteen. Ja nämä kuluttaja-asiamiehen linjaukset on aika hyvin aika samanlaisia kuin mitä vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivi tulee nyt sitten lainsäädännön kautta yrityksiltä odottamaan. Jos nämä teemat kiinnostaa, niin mä suosittelen lukemaan kuluttaja-asiamiehen sivuilta näitä päätöksiä. Ne on aika hyvin kirjoitettu, ymmärrettävästi, kansantajuisesti kirjoitettu, ja niistä paljastuu niin kuin hyvin se tapa, jolla kuluttaja-asiamies tämän vihreän väittämien käytön näkee. Kuluttaja-asiamies mainitsee päätöksissään tarkkuuden, eli sekin tulee sieltä vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivistä, samoin kuin sen, että kuluttajan täytyy saada ymmärtää ensisilmäyksellä, että mihin väittämät perustuu. Ei niin, että kuluttaja joutuu googlailemaan ja etsimään ja tutkimaan väitteille perusteita kuin joku Sherlock Holmes, vaan että se on niin kuin yrityksen tehtävä tarjota se evidenssi ja se faktapohja näille väittämille. Ja mielenkiintoisia päätöksiä kuluttaja-asiamieheltä on ollut esimerkiksi kahta suomalaista verkkokauppaa koskevat päätökset, joissa tämmöinen tuotekategoria vastuullinen valinta, joissa sitten toisessa muistaakseni oli myös tämmöinen vihreä lehdykkä osana sitä niin kuin tuotekategoria tagia, niin todettiin, että tämä on harhaanjohtavaa. Kuluttaja ei voi ymmärtää, mihin tämä väittämä perustuu. Sen lisäksi suomalainen jäätelöbrändi, joka väitti, että heillä on käytössä vastuullisempi pakkaus, ja siinäkin oli mukana sellainen lehtisymboli, niin tästäkin kuluttaja-asiamies totesi, että tämä on harhaanjohtavaa. Vaikkakin nyt sitten kävi ilmi, että tämä pakkaus on biopohjainen, ja siinä oli ehkä 90% biopohjaisia materiaaleja, mutta todettiin, että tästä syntyy kuluttajalle harhaanjohtava kuva. Ja tämä tämmöinen niin kuin vastuullinen valinta, vastuullisempi valinta, vihreät lehtisymbolit, epämääräisyys, millä tavalla vastuullinen perustuu ja mihin, niin tämä on niin kuin sitä sellaista epämääräisyyttä näissä ympäripyöreissä väittämissä, joihin nyt siis kuluttajan asiamiehen lisäksi
myös lainsäätäjä tulee tarttumaan. Puhuttiin näistä symboleista ja ekomerkeistä tuossa aikaisemmin, ympäristömerkeistä, niin tässä niin kuin näkyy esimerkkejä siitä, kuinka paljon meillä itse asiassa on tällä hetkellä käytössä EU:ssa ja kansainvälisestikin erilaisia tällaisia ei-virallisia ympäristömerkkejä. Yritykset käyttää paljon vihreitä väriä ja tällaisia erilaisia piktogrammeja ja symboleita toisinaan vähän niin kuin merkinomaisesti oman brändinsä tai tuotebrändinsä rinnalla esimerkiksi. Niin tämän tyyppisessä viestinnässä nyt kannattaa olla tulevaisuudessa tarkkana. Ja kuluttaja-asiamies itse asiassa yhdessä verkkokauppaa koskevassa päätöksessään toteaa, että myös visuaaliset elementit voivat olla vihreitä väittämiä. Esimerkiksi vihreä väri, luontokuvat, kuten sademetsäkuvat, vesikuvat, villieläinten kuvat voivat olla väärässä kontekstissa epäsuoria vihreitä väittämiä. Samoin kuin muistaakseni siinä mainitaan logot ja muut tämmöiset visuaaliset elementit. Eli kannattaa myös kiinnittää huomiota visuaalisuuteen, tarkkuutta ja oikeaa kontekstia vaaditaan myös sillä puolella. Ja tämä ei ole pelkästään regulaatiokysymys, tämähän on myös uskottavuuskysymys. Me ollaan Miltonissa säännöllisesti vähän niin kuin benchmarkkailtu erilaisten suomalaisten ja pohjoismaisten yritysten vastuullisuusviestintää, varsinkin tätä visuaalista vastuullisuusviestintää. Ja tässä on esimerkki tällaisesta geneerisestä vastuullisuusviestinnän kuvasta, jossa nämä on siis vastuullisuusviestinnän yhteydessä esitettyjä valokuvia. Yksikään näistä yrityksistä ei toimi maataloustuotannossa. Eli tämä on tämmöistä niin kuin geneeristä mielikuvatason vastuullisuuskuvastoa, jollaista yritykset käyttää aika paljon. Tässä on toinen esimerkki sellaisesta kuvastosta. Tämän tyyppisiä kuvia näkee paljon. Jos nyt ajatellaan uskottavuutta ja sitä tarkkuutta, niin nyt jos kyseessä olisi vaikka metsäyhtiö, joka puhuu regeneratiivisesta metsätaloudesta tai istuttamisesta, tai vaikkapa maataloustuotannossa toimiva yhtiö, niin tämähän olisi varmaan kontekstissaan ihan fine, mutta sitten jos IT-yritys sanoo olevansa vastuullinen ja laittaa tällaisen kuvan siihen viereen, niin voidaan ehkä ajatella, että ei olla ihan kontekstissa, ei olla tarkkoja. Kuitenkin markkinat liikkuu nopeammin kuin sääntely. Meillä on tosiaan tulossa nyt tämä vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivi lainsäädäntöön vuonna 2026, ja vaikka me ei sitä niin kuin kaikkia detaljeja tiedetä, niin okei, me tiedetään nyt sen direktiivin sisältö, niin kuin ne pääasiat me tiedetään. Mutta kuitenkin tämmöisistä niin kuin väripesu- ja viherpesukysymyksistä ollaan kiinnostuneita jo nyt. Just tuossa katsottiin kollegan kanssa, että esimerkiksi Suomessa Helsingin Sanomat ja Iltapäivälehdet on kirjoittanut tänä vuonna ja viime vuonna useita kertoja viherpesu- ja väripesukysymyksistä, jopa niin kuin nimeten suomalaisia yhtiöitä. Tämmöinen ei ollut tavallista vielä 10 vuotta sitten tai vähemmänkään vuosia sitten, mutta nykyisin niin kuin nämä väripesukysymykset, viherpesukysymykset on aika semmoinen niin kuin mainstream-kiinnostuksen kohde. The Guardian-lehti kirjoittaa aivan, siis jos ei päivittäin, niin viikoittain näistä väripesukysymyksistä kolumneja ja erilaisia muita journalistisia tuotteita. Sen lisäksi TikTokissa tietty influenceriryhmä on tosi kiinnostunut näistä teemoista, laajemminkin vaikuttajat. Me kuullaan omasta asiakasrajapinnasta, kuinka työntekijät ja esimerkiksi työhaastatteluissa työnhakijat kysyy yritysten markkinoinnista ja viestinnästä ja usein niin kuin vähän kriittisesti, jos ei suorastaan skeptisesti siitä, että mihin erilaiset ulostulot perustuu. Sijoittajat ja rahoittajat on enenevässä määrin kiinnostuneita näistä teemoista, mikä ei ollut ollenkaan valtavirtaa joskus vielä 5-10 vuotta sitten, sanotaan näin. Ja oikeastaan niin kuin meidän tarkoituksena ei ole tänään nyt pitää mitään akateemista luentoa väripesusta. Väripesusta on kirjoitettu kirjoja ja tehty tutkimuksia. Väripesun tyyppejä voi kategorisoida tosi monella eri tavalla. Tässä on nyt vain yksi kuva siitä, miltä väripesun tyypit voi näyttää. Mutta tässä on niin kuin ehkä
Hyvä muistaa se, ehkä olennainen asia on se, että viherpesu usein linkkiytyy näihin muihin väripesun tapoihin. Nämä ei ole aina niin kuin toisistaan erillisiä asioita. Ja vaikka tämä tuleva regulaatio nyt kytkeytyy ennen kaikkea vihreisiin väittämiin ja ympäristövastuullisuuteen, niin usein sitten yritysviestinnässä nämä teemat linkkiytyy. Mielenkiintoista on ollut, me Miltonissa siis seurataan väripesua tosi paljon, ihan koko ajan meidän asiakkaiden puolesta ja omankin mielenkiinnon vuoksi. Ja mielenkiintoista on ollut nähdä se, miten jonkun verran on noussut tämmöisiä uusia väripesun tyyppejä, erityisesti Suomessa, mutta laajemminkin. Muun muassa tämmöinen sinivalkopesu, tämmöinen kotimaisuuspesu on aika tavallista. Kerrotaan, miten tuote tai palvelu on tuotettu tässä ihan lähellä. On täysin kotimainen, vaikka sitten jos katsotaan sitä koko arvoketjua, niin välttämättä näin ei olisikaan. Sitten jonkun verran Suomessa on puhuttu jo parin vuoden ajan esimerkiksi dialogipesusta, joka on, se on kohdistunut niin kuin erityisesti tämmöisiin materiaali- luonnonvara-alalla toimiviin pörssiyhtiöihin, joissa pörssiyhtiö on ehkä sitten kutsunut jonkun kriittisen sidosryhmän dialogiin ja tehnyt siitä sitten PR:ää, esimerkiksi jotain somepostauksia tai muuta. Tästä ehkä niin kuin oppina on se, että kriittisten sidosryhmien kanssa voi ja pitää käydä dialogia, mutta se ei ole ehkä sitten niin kuin PR:n tekemisen paikka. Me ei ajateltu tähän nyt jumiutua sen pidemmäksi aikaa, mutta se on niin kuin hyvä tiedostaa, että esimerkiksi tämä tämmöinen sinivalkopesu usein yhdistää sekä ympäristö- että sosiaalisen vastuun kysymyksiä ja usein niin kuin tämä tämmöinen mittakaavan hämärtyminen tai just visuaalisuuden harhaanjohtaminen voi samanaikaisesti tapahtua vähän niin kuin useammallakin sektorilla, ei pelkästään ympäristökysymysten piirissä. Ja tästä halusin nostaa ihan vaan tämmöisenä niin kuin anekdoottina, mutta ehkä teillekin pohdittavaksi ja pureskeltavaksi. EY-tilintarkastustoimisto julkaisi viime keväänä tutkimuksen, jossa oli haastateltu 1200 suurten yritysten toimitusjohtajaa ja 300 institutionaalista sijoittajaa ympäri maailmaa. Ja nyt toki nämä edustaa niin kuin suuria yrityksiä, joo, mutta tämä on mielenkiintoista silleen, että usein nämä trendit vähän niin kuin löytää tiensä sitten pienempienkin yritysten pariin myöhemmin. Ja siinä 73% toimitusjohtajista totesi, että tällaista green hushingia, eli tällaista niin kuin viherhyssyttelyä tapahtuu. Ja institutionaalista sijoittajista 67% oli samaa mieltä. Ja tässä niin kuin ajatuksena oli se, että yritykset ei puhu vastuullisuuskysymyksistä tai varsinkaan ympäristövastuun kysymyksistä hyssyttelee, on vähän niin kuin hiljaa, koska pelätään viherpesusyytöksiä. Ja ehkä EU:ssa osittain siksi, että nyt on tulossa regulaatiota ja on vähän epäselvää ja on vaikeaa, ei ehkä tunneta kaikkia detaljeja. Mutta varsinkin tämä viherpesun pelko nousi tässä esiin. Erik. Ja Sanni Kouhi kysyy, onko jotain kanonista määritelmää tai alkuperäistä lähdettä näille väripesuille, että siitä löytyy esimerkiksi pinkkipesulle useampia määritelmiä. Onko No, jotain, mitä meidän asiantuntijat käyttää? mä en tiedä, onko kanonista, koska kun mekin ollaan keskusteltu näistä viherpesun kategorioista monien asiantuntijoiden kanssa, niin kaikilla on vähän niin kuin omat suosikkinsa. Mutta mä voisin laittaa pari lähdettä tuonne chattiin tuossa vähän myöhemmin tämän webinaarin aikana, niin saatte kurkata paria resurssia. Mutta paljon akateemista tutkimusta on tehty ja kirjoja kirjoitettu aiheesta. Vähän arastelen antamasta jotain tiukkaa suositusta, koska mekään ei olla Miltonissa löydetty omaa suosikkiamme vielä, mutta pari hyvää lähdettä löytyy. Hyvä. Me ajatellaan, että tämmöinen viherhyssyttely ei pitäisi olla suomalaisten yritysten polku. Me pystytään parempaan. Pienet yritykset, suuret yritykset, keskikokoiset yritykset, me pystytään parempaan kuin siihen, että me tämän tulevan regulaation ja viherpesusyytösten edessä vaan niin kuin ollaan hiljaa ja lopetetaan näistä teemoista puhuminen. Ja niin kuin se, että me ymmärretään nyt about, minkä tyyppistä regulaatiota on tulossa, niin se on niin kuin ensimmäinen askel, mutta sitten me ollaan kehitetty tämmöinen uskottavan vastuullisuusviestinnän muistilista, jonka voi myös ottaa käyttöön vaikka heti.
Tämä näyttää simppeliltä, mutta tämä itse asiassa ei ole sitä. Mutta mä väitän, että jos nämä kaikki 5 pointtia pitää mielessään, kun tekee vastuullisuusviestintää tai markkinointia, niin pääsee aika pitkälle. Ensimmäinen on se, että keskittyy puhumaan oman organisaation olennaisista aiheista. Joskus aikanaan meillä oli paljon Suomessa yrityksiä, jotka vaikka julkaisi lehdistötiedotteita hyvän tekeväisyydestä tai sponsoroinnista tai jostain tämmöisestä, mikä ei liittynyt niiden omaan arvoluontiin millään tavalla. Hyvän tekeväisyyttä ja sponsorointia saa ja pitää edelleen tehdä, mutta ehkä se ei ole se oman organisaation vastuullisuusviestinnän fokus. Sitten tavoitteet ja eteneminen. Tämä liittyy vähän siihen vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivin tulevaisuutta koskevaan tavoitelasautteluunkin osittain. Eli kerrotaan tiukasti omista tavoitteista, etenemisestä. Jos yritys ei ole sen kokoinen, että se on tämän CSRD:n eli kestävyysraportointidirektiivin piirissä, niin jonkinlaista tavoiteviestintää omilla verkkosivuilla voi silti tehdä. Avointa viestintää siitä, mitä kohti ollaan menossa ja missä mennään nyt. Ja sitten avoimuus on tärkeää. Myös tässä on niin kuin paljon suomalaisille yrityksille itse asiassa tekemistä, koska avoimuus se ei tarkoita pelkästään sitä, että kerrotaan niin kuin tavoitteista ja mittareista ja KPIista ja progressista, vaan myös siitä, että jos ei olla pääsemässä niihin tavoitteisiin tai jos ollaan mokattu, joku on mennyt pieleen, ei olla onnistuttu, toimenpiteet ei ole onnistunut. Semmoinen proaktiivinen kertominen siitä on aina hyvä idea. Myös silloin tosiaan, että jos tavoitteisiin ei ole pääsemässä, niin parempi kertoa siitä hyvissä ajoin heti, kun alkaa näyttää siltä, ennemmin kuin jättää se sitten niin kuin muiden retosteltavaksi viime tinkaan. Ja sitten niin kuin tämmöinen iso haaste suomalaisille yrityksille on mittakaava. Se kuulostaa itsestään selvältä, kun sen tuosta niin kuin lukee, mutta sitten kun sitä miettii, niin se ei itse asiassa ole sitä. Olisiko se ollut viime vuonna, kun suomalaista lentoyhtiötä reposteltiin sosiaalisessa mediassa ja iltapäivälehdissä siitä, kuinka he kertoivat vaihtaneensa bisnesluokan muovihammasharjat bambuhammasharjoiksi ja sitten siitä ilo irtosi, koska lentoyhtiöillä on tietysti niin kuin monenlaista muuta päästöjalanjälkeä. Me itse asiassa ajatellaan Miltonissa, että yritykset saa kertoa niin pienistä kuin suuristakin vastuullisuusteoista. Se ei ole kiellettyä. Se on täysin ok, mutta on aina hyödyllistä just kertoa se mittakaava osana sitä omaa viestiä, koska nämä vastuullisuusasiat on niin sensitiivisiä ja niihin liittyy niin paljon tunteita, niin kertoa se todellinen vaikutus, joka sillä omalla teolla on, mikä se mittakaava on. Ja sitten viimeisenä tarkkuus, tästä puhuttiin jo sen vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivin yhteydessä, mutta että just avataan sitä, että jos joku tuote tai palvelu on hiilineutraali, niin puhutaanko me mistä osasta arvoketjua me puhutaan? Puhutaanko me yrityksestä, puhutaanko me tietystä tuotteesta, mistä kohdasta eksaktisti? Eli semmoinen tarkkuus on, se kuulostaa sekin selkeältä, mutta kun rupeaa oikein kampaamaan suomalaisten yritysten vastuullisuusviestintää, niin aika usein se tarkkuus puuttuu sieltä, tai ainakin siinä olisi parannettava. No sitten joitakin käytännön työkaluja. Tuossa aluksi todettiin, että 2 viikon päästä palataan työkaluihin vielä tarkemmin, mutta tässä on nyt semmoisia selkeitä työkaluja, joita yritykset jo nyt käyttävät Suomessakin. Ensimmäinen on koulutukset ja valmennukset, eli se, että saatetaan oma henkilöstö, esimerkiksi myynti, markkinointi, tietoiseksi siitä, että mitä nyt on tapahtumassa regulaatiopuolella ja minkälaisia päätöksiä nyt vaikkapa sitten kuluttaja-asiamies on tehnyt, jotta se ei jää pelkästään vaikka vastuullisuustiimin tai markkinointihenkilöstön tietoisuuteen. Sitten aika monet yritykset pikkuhiljaa alkaa tehdä tällaisia vastuullisuusviestinnän ohjeita tai politiikkadokumentteja. Mekin ollaan Miltonissa näitä asiakkaille tehty. Ne on tyypillisesti sellaisia ohjeistuksia, joissa yritys niin kuin linjaa, että näin me käytämme vastuullisuusterminologiaa ja sanastoa. Ja joskus tehdään jopa tämmöisiä markkinoinnin code of conduct-dokumentteja, joissa linjataan, että minkälaisia kuvia me käytetään, miten käytetään vaikkapa ympäristökuvia, mutta esimerkiksi lasten nuorten kuvia, miten käytämme AI
kuvia, käytämmekö sellaisia laisinkaan esimerkiksi vastuullisuusteemojen yhteydessä. No sitten yrityksissä on myös ryhdytty tällaisiin uusiin yhteistyömalleihin, esimerkiksi viestintämyynti, lakiasiat, vähän yrityksen koosta riippuen, kuinka paljon siellä on erilaisia funktioita, mutta esimerkiksi tuotelanseerausten yhteydessä, niin se ei olekaan enää markkinointi, joka sitä vetää, vaan siinä voi olla tosi monitieteinen tiimi taustalla. Ja sitten myös yrityksissä on perustettu tällaisia yhteistyöalustoja. Ne voi olla jotain Teams-kanavia, Slack-kanavia, jotain kuukausittaisia palavereita, vähän yrityksen koosta taas riippuen, joissa käydään läpi oman viestinnän ja markkinoinnin näitä tämmöisiä harmaita alueita, dilemmatilanteita, onko näin ok sanoa, eikö näin ole ok sanoa, mikä on meidän arvojen mukaista, mikä on meidän linjan mukaista, ja jaetaan niitä parhaita käytäntöjä yhdessä. Ja Erik. Lisään tuohon, että toi kakkoskohta, ohjeet ja politiikka, niin siinä meillä on Miltonilla tehty AI-pohjaisia tämmöisiä assistentteja, joissa on tieto yrityksen strategiasta, toiminnasta, tuotteista, palveluista, arvoketjusta, esimerkiksi ihan kaksoisolennaisuusanalyysiä myöten voi olla viestinnän ohjeet, brändiohjeet, ja sitten sieltä voi pyytää sitä assistenttia antamaan ehdotuksia, että mitä voi viestinnässä sanoa. Eli tämä on myös AI tämmöinen sovellus. Tässä Ja on kohta, tullaan kohta vielä kysymyksiin, mutta tässä on kohta, missä me halutaan myös teiltä kuulla. Laitoin chattiin kysymyksen, mitä näistä työkaluista sun edustamassa organisaatiossa on otettu tai ollaan ottamassa käyttöön. Ja taas voi napakasti laittaa vaan numeroita ja pari sanaa, jos haluaa avata esimerkillä. Sitten meillä on yksi hyvä kysymysasettelu tuolla vielä tähän sosiaalisen vastuullisen viestin. Otetaan näin. Ja kun olen kirjoittanut tuonne pohjalle, että vältä negatiivisuutta, niin sillä haluan sanoa, että tämä vastuullisuusviestinnän sääntely ja kaikenlaiset viherpesusyytökset ja pelot, niin me toivotaan, että yrityksistä tästä ei synny pelkoja tai sellaista sormen heristelyä kollegoille, vaan että tämä nähdään enemmänkin mahdollisuutena. Mahdollisuutena tehdä entistä vaikuttavampaa ja terävämpää ja skarpimpaa vastuullisuusviestintää. Siirrymmekö eteenpäin? Ja täällä pari esimerkkiä on tullut, eli koulutuksia ja valmennuksia, uusia yhteistyömalleja. Kysymys tuosta sosiaalisen vastuullisuuden viestinnästä. Hanne Laasonen kysyy, että voisiko paikallinen hyväntekeväisyys ja sponsorointi olla semmoista, mistä PK-yrityksen kannattaa kertoa, vaikka se ei ole sitä liiketoiminnan ydintä. Ehdottomasti. Mielestäni se ei missään nimessä, siis totta kai, ehdottomasti. Se ei ole kiellettyä, eikä siinä ole mitään pahaa. Sehän on niin kuin, vaikka joku paikallinen sponsorointihan voi olla ihan mieletön tämmöinen investointi paikallisyhteisöön, ja siitä voi olla tärkeääkin kertoa. Mutta ehkä just se, että jos me ajatellaan vaikkapa yritystä, jolla on merkittäviä, vaikka teollisuusyritystä, jolla on merkittäviä päästöjä, savupiipusta tulee ulos CO2 merkittävät määrät. Ja sitten jos se vastuullisuusviestinnän kärki on se, että lahjoitimme jouluna rahaa hyvän tekeväisyyteen, niin silloin meillä on, niin kuin, meillä on mittakaava ja olennaisuusongelma. Eli tärkeää on myös se, että sitten sen hyvän tekeväisyyden ja sponsoroinnin alle ei myöskään peity niitä olennaisia omia vaikutuksia, vaan että pystytään puhumaan ja kertomaan myös niistä avoimesti. Toivottavasti vastasin riittävän selkeästi. Ja mittakaavan tarkkuudesta Sanni Kouhi kysyy, että onko siinäkin avattava sitä jo siinä viestissä sanallisesti vai riittääkö vaan linkki, että täällä lisää tietoa toiminnasta? No se varmaan riippuu vähän tapauksesta, niin kuin sanoisin, että case by case, mutta ylipäänsä niin kun vastuullisuusviestintää ja markkinointia tehdään, niin mä olisin aina mieluummin vähän tarkempi kuin hivenen ylimalkainen. Eli nyt mä en pysty ehkä ihan, pitäisi olla keissi esimerkki edessä, ehkä voidaan 2 viikon päästä niitä katsoa yhdessä, mutta
mieluummin niin kuin avaisin jo siinä viestissä sitä mittakaava-asiaa hieman, jotta semmoista niin kuin väärin tulkinnan ja harhaan johtamisen kuvaa ei vahingossakaan pääsisi syntymään. Tämä ei tarkoita sitä, että kaikesta vastuullisuusviestinnästä pitää tulla akateemista ja tylsää ja hirveän pitkää ja monimutkaista, mutta ymmärrät ehkä pointin, että jos tämä on mahdollisuus jo siinä alkuperäisessä viestissä hieman avata, niin sen parempi. Tämä on meidän ydintyötä. Tätä me tehdään yritysten kanssa strategian, tuotteiden ja palvelujen ympärillä. Että hyvä viestintä onnistuu olemaan konkreettista ja samalla kiinnostavaa. Yes. Hei, ihan pari nopeaa tällaista inspiraatio, ajatusten herättely, faktaa siitä, miten suomalaiset kuluttajat näkevät vastuullisuusviestinnän ja markkinoinnin. Me Miltonissa ollaan teetetty nyt vuosittain tutkimus suomalaisten kuluttajien vastuullisuusviestintään ja markkinointiin kohdentuvista asenteista. Tässä on ollut N1000, eli tämä on kattava koko suomalaisen, kaikkia suomalaisia kattava tutkimus. Siinä on tehty sekä tämmöinen kvantitatiivinen survey-tutkimus että sitten kvalitatiivinen haastatteluosuus. Ja tässä on nyt ihan pari maistiaista tästä tutkimuksesta. Tämä on viime vuodelta ja tänä vuonna on toistettu tutkimus ja siitä saadaan tuloksia pian. Suomalaiset pitävät kotimaisuutta vastuullisuuden merkkinä, näin voisi sanoa. Nyt tässä meidän ihan tuoreimmassa tutkimuksessa tämä kotimaisuuden painoarvo on laskenut hieman. Me mietittiin, että voisiko se johtua näistä marjanpoimia ihmisoikeusskandaaleista, joita meillä oli viime kesänä. En tiedä, mutta edelleen kotimaisuus rullaa. On mielenkiintoista, että yrityksen omat vastuullisuustavoitteet ja toimet nähdään näin paljon niin kuin vähäisempinä suhteessa kotimaisuuteen. Ja tästä kotimaisuuden arvostuksesta syntyy tietysti se riski tehdä tätä tämmöistä sinivalkopesua omassa viestinnässä, eli korostaa kotimaisuutta silloinkin, kun se ei ihan pidä paikkaansa. Tämä kannattaa pitää takaraivossa. Meidän kvantitatiivisesta aineistosta nousee sellainen niin kuin syvä epäilys, jota suomalaiset kokevat suhteessa vastuullisuusväittämiin. Tämmöiset epämääräiset ja ympäripyöreät väittämät, just nämä samat, jotka tulee nyt sitten regulaation myötä suurennuslasin alle, niin näihin suomalaiset suhtautuvat erityisen skeptisesti meidän aineiston perusteella. Tässä nyt on muutamia tämmöisiä edustavia väittämiä tai edustavia quoteja, lainauksia haastatelluista. Me tutkittiin erityisesti alle 34-vuotiaita aikuisia, nuoria aikuisia, siis 18-34-vuotiaiden kategoriassa, ja heissä näkyy ihan erityisesti tämmöinen niin kuin turnausväsymys, tämmöinen skeptisyys ja väsymys ja ahdistus liittyen ilmastonmuutokseen, ympäristöasioihin, ympäristöviestintään ja markkinointiin. Siellä käytetään sellaisia sanoja kuin turta ja ahdistus ja se, miten on pelottavaa. Ja siellä näkyy niin kuin jopa semmoinen tietty luovuttaminen, että ei edes haluta niin kuin perehtyä välttämättä tuotteen vastuullisuusattribuutteihin, koska on vähän semmoinen fiilis, että mitä väliä sillä on. Vanhemmissa ryhmissä tämän tyyppistä turtuutta ei niin paljon nähdä. Tässä ehkä vielä nostettuna että kuinka niin kuin harva suomalainen itse asiassa löytää tiensä tai kokee, että nämä yritysten vastuullisuuslupaukset on heille relevantteja. Ja ehkä meidän niin kuin johtopäätös tästä on se, että yritysten pitää olla parempia viestimään tästä. Eli semmoinen niin kuin akateeminen tavoite ja KPI-viestintä ei niin kuin kuluttajia puhuttele. Tässä on yrityksillä tosi paljon mahdollisuutta petrata, koska nämä omat vastuullisuustoimet ja tavoitteethan on kuitenkin sitä kovaa ydintä, jolla muutos oikeasti tapahtuu. Päästöt vähenee ja niin poispäin. Ja summauksena ehkä tämän meidän kuluttajatutkimuksen löydöksistä voidaan
tämäkin niin kuin antaa teille tässä konkreettisena työkaluna, kun itse lähdet tekemään omaa vastuullisuusviestintää, että mitä enemmän konkretiaa niihin viesteihin saadaan, mitä paremmin kuluttajat pystyy ankkuroimaan ne viestit omaan elämäänsä, niin sen paremmin ne toimii. Ja usein se avain on siinä, että ei kerrota ainoastaan, että mitä tehdään, että ollaan vastuullisia ja ollaan ympäristöystävällisiä ja näin, vaan vastataan siinä viestissä myös kysymykseen, miten. Jos se pystytään tekemään, niin sitten se usein resonoi. Ja vaikka niin kun annetaan faktapohjaista tietoa, kovia faktoja ja lukuja ja evidenssiä niiden väittämien taakse, olipa se nyt sitten QR-koodilla tai linkillä tai avaamalla se jo sitten jonain alaviitteenä, niin kuitenkin kuluttajat haluaa myös, että toivoakin vaalitaan. Eli että niissä viesteissä on myös joku sellainen toivon kipinä, ei mikään liioitteleva tai viherpesunomainen, mutta et jonkinlaista niin kuin toivoa heille annetaan kuluttajina. Ja sitten tämä kolmas pointti on ihan erityisen tärkeä, koska tulipa nyt regulaatiota tai ei, ja olipa se minkälaista tahansa, niin kuluttajat tietää, että kaikella kuluttamisella on jalanjälki. Matkustamisella on jalanjälki, ruoan syömisellä on jalanjälki, vaatteiden ostamisella, kaikella mitä me tehdään on jonkinlainen ympäristöjalanjälki, ja mitään niin kuin täydellistä valintaa ei ole. Joten yritysten ei itse asiassa kannata tehdä sellaista viestintää, jossa yritetään sanoa, että tämä tuote tai palvelu pelastaa maailman tai on meriystävällinen tai tosi ympäristöystävällinen ja planet friendly ja ties mitä, koska kuluttajat kyllä tietää, että kaikesta jää jälki. Nyt ollaan tulossa tämän webinaarin loppua kohti. Tosiaan mä uskon, että tämä herättää paljon ajatuksia ja kysymyksiä, mutta me jatkamme 2 viikon päästä. Me ollaan Miltonissa vähän niin kuin hahmoteltu 3+1 polkua yrityksille eteenpäin. Ne on enemmän nyt tällaisia ajattelun välineitä, enemmän kuin jotain todellisia skenaarioita, mutta tässä onkin ajatuksena nyt, että herätellään yrityksiä pohtimaan omaa tulevaisuutta tämän tiukentuvan vastuullisuusviestinnän regulaation ja muuttuvan niin kuin yhteiskunnallisen ilmapiirin keskellä. Osa yrityksistä tulee varmaan unissa kävelemään, eli jatkamaan samaan tahtiin, kirjoittamaan ihan samanlaisia väittämiä nettisivuihinsa ja markkinointimateriaaleihinsa kuin aina aikaisemmin. Toivottavasti ei Suomessa kauhean moni näin tee, mutta varmasti kansainvälisesti tätä tullaan näkemään jonkun verran. Mutta me nyt lähdetään siitä, että kukaan tässä webinaarissa oleva organisaation edustaja ei aio olla unissa kävelijä, vaan teillä on muita strategioita. Tämä viherhyssyttelyn strategia kuulostaa ehkä vähän nyt ikävältä, mutta tämä on yksi mahdollinen polku yrityksille, että lähdetään siitä, että okei, että tästä ympäristöviestinnästä on tullut niin vaikeaa, että katsellaan vähän aikaa, ollaan ihan hiljaa tässä 2 vuotta ja katsellaan vähän, mitä muut tekee, mitä kilpailijat tekee, mitä ne sanoo, mitä ne uskaltaa sanoa ja sitten ehkä viestitään. Että vähän niin kuin pidetään tätä vastuullisuusviestintää nyt holdissa 2 vuotta. Ei ehkä nyt ihan niin kuin voittava taktiikka, mutta mahdollinen joillekin yrityksille. Tämäkin varmaan tulee olemaan mahdollinen polku. No sitten napakympillä emme viittaa 80-luvun, mikä sitä oli, treffiohjelmaan, vaan siihen, että käytetään resursseja valikoiden. Eli yrityksissä, organisaatioissa tyypillisesti on rajallinen määrä viestintäresursseja, vastuullisuusresursseja, ei ole ihan loputtomasti rahaa tai ihmisiä. Käytetään niitä valikoiden, eli valitaan aika tiukasti ja tarkasti ne vastuullisuushyödyt, joista päätetään puhua. Tehdään valintoja, ei puhuta kaikesta, tehdään tiukkoja valintoja. Toivottavasti olennaisista aiheista siinä omassa arvoketjussa. Ja hankitaan niille tiukka todistusaineisto, investoidaan siihen, investoidaan vaikka johonkin yhteen eri elinkaarilaskelmaan koskien omaa avaintuotetta. Ja sitten kohdennetaan siitä viestintää kaikkein olennaisimmille sidosryhmille. Eli lopetetaan kaikki semmoinen ympäripyöreä, olemme vastuullinen yritystyyppinen viestintä ja tehdään tämmöistä napakymppi valikoivaa tiukkaa viestintää olennaisista asioista olennaisille sidosryhmille valikoiden, siihen investoiden. Ja sitten on tämmöinen kolmas polku, joka on niinku tämmöinen edelläkävijöiden, pioneerien polku. Eli lähdetäänkin rakentamaan omaa vastuullisuusstrategiaa uudistavaan nettopositiiviseen suuntaan, semmoisen regeneratiivisen liiketoiminnan malliin. Ajatellaan, että me tuotamme enemmän hyötyä ja hyvää yhteiskuntaan kuin me otamme. Tämä vaatii tietysti niin kuin bisnesmallin muutosta ja aika tiukkaa panostusta, mutta
yritykset, jotka siihen ovat pystyneet, niin voivat myös tehdä todella luovaa ja rohkeaa vastuullisuusviestintää ja markkinointia. Hyvä esimerkki tämmöisestä brändistä voisi olla Veja, tämä brasilialais-portugalilainen tämmöinen lenkkaribrändi, jonka nettisivuihin voi käydä tutustumassa, mutta he ovat tehneet tällaisen regeneratiivisen bisnesmallin, todella luovaa vastuullisuusviestintää ja markkinointia. Erik. Veja-lenkkareita löytyy jopa helsinkiläisistä liikkeistä. Vaihdetaan sivua. Kysymys teille. Lämmittelyä siihen 2 viikon päästä tulevaan työpajaan. Mikä polku tuntuisi realistisen kunnianhimoiselta tai kuvaukselta nykypolusta? Laita chattiin numero taas 1-3 ja ehkä pari sanaa esimerkkiä tai perustelua. Joko että mikä on se tuote tai ydin, regeneratiivisuus tai mahdollistamme vastuullisuutta asiakkaillemme tai jotain tämmöistä. Mutta ihan semmoinen ajattelun käynnistysharjoitus. Kaikkeen ei tarvitse vastata, mutta muutama vastaus olisi hyvä. Saadaan taas vähän otosta teidän todellisuudesta. Mainitsen samalla, että tuossa Sanna kysyi, että löytyykö lisätietoa tuosta tekoälystä vastuullisuusviestinnän työkaluna, niin laitoin sähköpostiosoitteen asiantuntijastamme Jesper Vuoresta chattiin. Hei, mulla on nyt tekninen vaikeus. Mä lupasin laittaa näitä väripesulinkkejä. Mä toimitan ne väripesulinkit myöhemmin ennen seuraavaa webinaaria. Oi, erittäin kiinnostavaa. Sieltä tulee nyt uudistavaa hyperbrändiä. Ralf Sjösten, Jukka-Pekka Napakympissä, Sanni Kouhi myös Napakymppi, mutta kolmonen uudistava hyperbrändi kiinnostaa. Laitetaan vielä ihan jatkokysymyksenä. Jos tämä on polku kakkosta kolmosta pukkaa. Mikä olisi konkreettinen ensiaskel, joka veisi teidät aloittaisi tämän polun? Otetaan minuutti siihen vielä ennen loppusanoja. Muistutan, että näitä konkreettisia asioita pääsette siis 2 viikon kuluttua ihan ajan kanssa oman organisaation ympäriltä ja toisianne sparraten pohtimaan. Ja Tero kysyy, onko regeneratiivisuus uusi potentiaalinen harhaanjohtava sana, kun virallinen määritelmä on vielä On. hakusessa. Se on potentiaalisesti uusi harhaanjohtava Joo. sana. Tosin haluan siihen myös uskoa. Joo. Ja Sanni nostaa esiin tuonne, että kouluttaminen on hyvä ensiaskel. Nyt meillä on minuutti tehollista peliaikaa jäljellä, eli siirrymme loppusanoihin. Nämä kysymykset oli tarkoitettu teidän ajattelunne käynnistäjiksi. Eeva, vielä pari sanaa tuosta seminaarista. Ja sitten ehkä Joo, Sanni. 2 viikon päästä tapaamme uudestaan. Toivottavasti kaikki linjoilla olijat ja jatkamme näistä teemoista. Tiedämme, että tässä on nyt tullut aika nopealla juoksutuksella regulaatiota ja väripesua ja työkaluja ja tutkimusta, mutta tämän webinaarin tarkoitus oli herätellä ajatuksia ja me jatkamme näistä ja syvennymme näihin sitten teidän näkökulmastanne 2 viikon kuluttua. Kiitokset aktiivisuudestanne täällä chatin puolella ja erittäin terävistä kysymyksistä. Vielä Saija. Hei, kiitos kaikille myös mun puolesta ja erityisesti Eeva ja Erik teille. Ihan supermielenkiintoista. Mä haluan sanoa lohdutuksen sana, kun Eeva viittasi monta kertaa Suomen tiukkaan kuluttajaviranomaiseen, että me tehtiin tuossa viime vuonna hyvä podcast aiheesta, jossa mukana oli kuluttajaviranomaisen edustaja ja he lohdutti, että ensimmäisenä yrityksille ei suinkaan tule sanktioita, vaan ensin tulee neuvontaa ja muuta, että kannattaa sillä tavalla olla kuitenkin rauhallisin mielin. Kyllä. Ottakaa hetki, klikatkaa palautelinkkiä chatissa vielä. Juuri näin. Ja sitten mä vielä näytän teille tuosta tosiaankin tuon
työpaja, mistä Eeva ja Erik jo mainitsi, niin se on 19.11. Tulkaa mukaan työpajaan. Se on varmasti ihan todella kiinnostava ja se onkin sitten parituntinen, niin päästään syvemmälle näihin aiheisiin. Ilmoittautuminen on tosiaankin auki. Ja sitten jos tulit tänään vähän myöhemmin linjoille, kun me tosiaankin aloitettiin puoli tuntia aikaisemmin, niin tallenne löytyy meidän YouTube-kanavalta jo luultavasti myöhemmin tänään. Siellä mun kollega nosti käden, ole hyvä. Joo, mun piti sanoa, että toi podcast, mistä Saija mainitsi, niin se löytyy Design Forum Finlandin verkkosivulta, tämän valmennuksen verkkosivulta. Siellä on nosto siihen podcastiin ja sieltä samalta Spotify-kanavalta pääsee kuulemaan myös muita meidän viimevuotisen kiertotalousperusteisen muotoilun valmennuksen podcasteja. Erittäin hyvä nosto, Anne. Siellä on Erikin ja Evan kanssa tehty kaksi jaksoa, muistaakseni numerot 7 ja 8. Hyvä. Mutta hei, nyt Kiitos. me lopetetaan Mahtavaa, että tänään. teitä oli 30 linjoilla tänään tärkeitä asiaa kuulemassa. Yli 40 oli, mutta osa on joutunut jo lähtemään. Parhaimmillaan jo. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Nähdään. Moi. Moikka.